se oli tosi hämmästyttävä tyyppi, tosi niin kuin siististi pukeutunut tyyppi, oli ihan niin kuin semmoisen liike. Ja keskikäinen mies, ja sillä ei ilmekään värähtänyt. Niin kuin eka päivä mä kattelin, että mikä tää kaveri on, että et oli kuitenkin vaan parikymmentä siinä kurssilla sitten. Ja sit mä menin juttelemaan sen kanssa, ja sillä vaan semmoinen pieni tekohymy välillä. Se oli aina mitä sitten irti. Ei mitään muuta ellei. Se kävi myöhemmin ilmi, se oli sen asetti, oli semmoinen loppari. Moi kaikki FutuCast-kuuntelijat. Täällä on Isa Kraut ja istuu meidän uudessa studiossa täällä Helsingissä. Meidän se lipsahtaa osoite. Mä en vielä tiedä, meillä on vielä tämä niinku epäselvä se, että niinku, onko meillä oikeasti niin hulluja faneja, että niinku, kehdataanko me kertoa, missä me ollaan. Näiden intron jälkeen meillä ei kohta mitään faneja. Niin, nimenomaan ei meillä ole mitään hulluja faneja. Mitä sä selität? Joo, ei siis kyllä. Joskus voisi tulla semmoinen niinku studio tour, jos oikeasti joku haluaa tulla katsomaan, minkälaista on. Niinku, tää. Joo, tulkaa kahville. Joo, sitten kerrotaan osoite. Hei, alkuun kiva. Kiitos Mewkille näistä studiokalusteista. Kyllä. Sohva, pöytä ja enää kaksi tuolia ollaan saanut. Ja yksi asia, mitä meillä on mainittu, tuossa on tämmöinen valo. Ai niin, joo. Se on kovassa käytössä, rekvisiittä käytössä tällä hetkellä. Mewk on siis tämmöinen palvelu, jonka kautta sä voit ostaa niin kun second hand design-kalusteita, ihmiset myy sinne ja myy sitä kautta, ja sä voit ostaa sitten tämmöisessä kiertotaloushengessä tavaraa sieltä, ja ne tekee laatutsekkaukset ja kaikki, ja toimittaa kotiin, ja taas myyjän näkökulmassa tosi helppoa, lähetät vaan kuvan, saat arvioin ja tulee hakea ja hoitaa kuvat ja myynnit ja saat sitten provisiot, niin käykää katsoa mewk.fi, niin sieltä selviää enemmän. Jep, tukekaa kertolautta. Mennään jaksoon. Tässä jaksossa meillä on vieraana Sami Sallinen. Tervetuloa, Sami. Kiitoksia. Kiitos. Mikä sä oot, meinasin kysyä. Haluatko antaa lyhyen intron susta? Kuka sä oot? Joo, mä otan lyhyesti, jos ajattelin. Mä oon tehnyt turvallisuutta 30 vuotta. Vähän eri näkövinkkelistä ja taustat poliisissa. Työskentelin pitkään, vaikka se puolet mun virkaurasta työskentelin huumetoimistossa Helsingissä. Ja sitä ei hirveästi tarvitse erikseen mainostaa Arnion Jarin keissin jälkeen. Sitä niin, joo, se oli silloin. Oli joo, me oltiin joo. Samaa kautta toimistossa Jarin kanssa. Ja hauska tyyppi muuten. Mm, uskon, joo. Karismaattinen kulma. No joo, on ehdottomasti. Ja törkettyä huumausaineen rikoksia tutkin siellä ja kuulustelin paljon ja tiedottajien kanssa paljon tein töitä. Sitten mä olin murharyhmässä. Oikein nimi on itse asiassa väkivaltarikosyksikkö, mutta kaikki haluaisi murharyhmäksi sanoa, se kuulostaa paremmalta. Joo, kuulostaa siistiltä. Se on aika siisti, joo, murharyhmä. Ja suojelupoliisissa ja tein kansainvälisiä peitetoimintatehtäviä. Köpiksessä, niin kuin äsken puhuttiin, niin Köpiksessä olin kanssa poliisina vähän aikaa. Sitten sen jälkeen siviilisektorille ja tehnyt riskienhallintaa operatiivisten riskien puolelta ja yritysturvallisuutta ja valmennan aiheeseen liittyen. Että just. Siinä okay. On lyhykäisyydessä viimeiset 30 vuotta. Tuossa on pitkä. Tuossa on niin kuin paljon purettavaa. Niin kuin hyppäät paikasta toiseen. Sille, toi on vaan sille, että sä hyppäät logistiikka-osastoon tai johonkin niin kuin markkinointiosastoon, jos hyppää niin kuin huumeryhmästä murharyhmään. Siinä on niin kuin aika iso psykologinen hyppy varmaan. Joo, mä tietoisesti silloin, kun mä olin poliisissa, niin tietoisesti niin kuin, mulla oli tiettyjä paikkoja, mihin mä halusin mennä. Et ei ollut hirveän suosittua silloin vaihtaa yksikkö. Että sä menit yhteen paikkaan, niin sit sä olit siellä. Okay. Vaikka niin kuin Köpiksessä esimerkiksi. Niin siellä oli rikospoliisissa oli siihen aikaan, niin oli 4 vuoden kierto. 4 vuotta, sitten oli pakko vaihtaa. Köpiksessä nimenomaan? Joo, nimenomaan Köpiksessä. Okay. Joo, että haluttiin. Että sitten oliko se nyt 3 tai 4 kiertoa sieltä tehty, niin sitten sä lähdit hakeutua jonnekin. Se oli ihan makea, koska sitten sä näet sen kirjon. Sä näet sen niin kuin työntekemisen kirjon, ja sitten sä näet sen tavallaan sen, niin kuin, että miten ihminen toimii, miten se ajattelee. Niin, joutuu uudestaan tottumaan uuteen jengiin, ja sillä tavalla niin kuin ehkä se uudistuu ne niin kuin ymmärrykset siitä, että miten sä oot bondannut ylipäätään tiimin kanssa. Joo, ja sitten ammatillinen osaaminen kanssa. Mä tiedän, onko joku 2 vuotta teet jotakin, niin sitten sä rupeat niinku tajuamaan sitä, mitä sä teet. Ja tulee vähän kokonaisvaltaisempi kuva. Ehkä sitä auttaa, kun jotain murhia pitäisi ratkaista, niin sitten ehkä ymmärtää huumeissa jotain. Niinpä. Niin, pieni muuta kuuntelijoille, että miksi me puhutaan Köpiksessä. Me saatiin tietää, että mä asun Köpiksessä ja säkin oot asunut siellä. Tämä on ihan uusi juttu mulle, että mä en edes tiennyt, että niinku, tavallaan ehkä, se nyt olisi silleen yllätys, mutta en ole ymmärtänyt, että niinku, suomalainen poliisi voi vaan mennä Tanskaan, tekee poliisin hommia. Joo, silloin mä en tiedä, mikä tänä päivänä on. Suomalaisia poliiseja on sijoitettu ympäri maailmaa tiettyihin paikkoihin, tärkeisiin paikkoihin, että ne on tämmöisiä yhdysmiehiä. Ja silloin oli tämmöinen vaihtopoliisisysteemi mahdollisuus, että pääsi maksimissaan vuodeksi pääsi johonkin järkevään paikkaan. Mä olin vaihto-opiskelija Tanskassa. Oletko? Aika vähän sama juttu. Vähän sama juttu. Vähän se yhtä hauskaa varmaan ollut. Joo, mä olin siellä.
huumetoimiston aikana. Se oli Tanska oli silloin, tai Köpis oli aika tärkeä maa silloin niin kuin Suomen huumausainetilanteen kannalta, niin se oli niin kuin ammatillisesti makea, mutta kyllähän se onhan se makea kaupunki. On. Kyllä se on niin kuin ihan parasta aikaa oli kyllä. Se on tosi upea. Ja sä olit vielä silloin siellä 90-luvulla, silloin kun se oli vielä mä ehkä niin kuin, niin minkälainen Köpis oli 90-luvulla? Se oli, siellä tapahtui paljon. Joo. Siellä oli, kävin tuossa nyt, ennen koronaa kävin työmatkalla siellä, niin pakko oli käydä katsoa Eastegarden taas, sitä on tullut saatu edes takaisin. Yep. Ja Christiani on tietysti paikallaan. Se oli, siis henki oli sama, että tosi niin kuin makea kaupunki ja ihmiset on ystävällisiä. Mm. Mä niin kuin dikkaan sitä, se on niin kuin, siinä kun menee, se on vähän niin kuin toinen koti aina. Se on upea paikka. Oikeastaan Pata Degerman, joka kävi meillä tässä podcastissa, suositteli, että me kutsuttaisiin sut tähän, ja sitten sä mainitsit tuossa alussa kanssa peitetehtävät, ja se on semmoinen nyt pakko niinku tarttua kuitenkin siihen, joo, koska se ei ehkä ole se kaikkein yleisin niinku työnkuva, mitä mä en aikaan tunne, tai no ehkä ne on peitetehtävissä, mutta mä en tunne ihan hirveästi ihmisiä, jotka on tai on ollut peitetehtävissä, niin alussa kertoo vähän siitä, että niinku. Joo, mä olin, Suomessa koulutettiin kaksi, niin kuin ensi alkuun kaksi peitetoimintamiestä. Mä olin toinen niistä. Me koulutettiin ulkomailla ja me operoitiin ainoastaan ulkomailla. Haettiin kokemusta ja näkemystä ja siis se myöhemmin tuonti sitten tähän niin kuin nykyiseen koulutusjärjestelmään sitä osaamista. Se oli ihan huippuduuni. siinä pääsi yhdistää ne kaikki, mitä olin niin kuin aikaisemmin tehnyt. Mä kuulustelin paljon ja tutkit törkeät rikoksia, niin sun on pakko ajatella niin kuin rikollinen, koska jos sä haluat selvittää jonkun jutun, niin sun on pakko kääntää sen ajattelu, että mitä toinen teki, mitä mä tekisin, jos mä olisin tuossa tilanteessa. Ja sitten kun mä olin tiedottajien kanssa paljon työskennellyt, niin sitä vähän vietti niin kuin puolittain jo niin kuin rikollisten kanssa koko aikansa, niin se oli sillä tavalla helppo siirtymä, mutta se oli, niin kuin, jos ajattelin niin kuin oman mielen kannalta, niin se tuntui silloin helpolta, mutta sitten jälkeenpäin kun analysoin, niin eihän se näin olekaan. Että sä niin kuin siirrät sun ajattelutavan niin kuin poliisityöstä, että sä oot niin kuin poliisi, mikä haluaa selvittää rikoksia, ja koko sun mindset on rakennettu siihen, että mä teen niin kuin partiopoikamaisesti oikeaa työtä, niin sitten sä yhtäkkiä haluatkin näyttää tai käyttäytyä niin kuin rikollinen. Mutta kun puhutaan samoista asioista, niin sen takia siirtymä oli helppo, mutta sitten toisaalta taas sit sen oman mielen kliksauksen kannalta, niin se oli ovella prosessi, ovella aika. Minkälaisilla tämmöisillä valmiuksilla tuommoiseen lähtee? Tai minkälainen mieli hakeutuu tuommoiseen peitehommatehtävään? Kyllä siinä pitää uskoa siitä, mitä tekee, että sä haluat tehdä niin kuin tuloksia. Mm. Koska siinä on valtavat riskit duunissa. Ihan valtavat. Kun sä työskentelet ilman, sullahan ei ole niin kuin poliisistatusta, ei sulla ole virkamerkkiä eikä virka-asetta eikä sitä virkakaveri tuomaan suojaa. Sä oot yksinään niin kuin operatiivisessa tilanteessa ja et sun pitää uskoa siihen, mitä sä teet poliisina ja sitten toisekseen, että sun pitää rakentaa niin, kuin niin vahva semmoinen toinen persoona, että sä pystyt menemään niihin tilanteisiin. Mm. Ja semmoinen hullu luottamus omiin pässin sarviin. Kyllä sä kysyt minkälainen persoona, niin varmaan vähän sama kuin tuossa Patan touhussa, että miksi ihminen tekee tuommoisia juttuja, mitä Pata Degerman tekee. Että, niin kyllä se varmaan se itsensä haastaminen, että sä haluat haastaa itteesi jossakin, niin kyllä se varmaan uskoisin, että se on siellä taustalla jokaisella. Kun sä oot kuitenkin jollain tavalla niin äärimmäisessä tilanteessa, tai okei, ihan niin kuin ekaksi, minkälaisissa, niin kuin kuinka syvälle, mä en tiedä, onko tää semmosia kysymyksiä, että kun pakettiauto tulee hakemaan, mutta en syö näin, niin mä en saa tietää näitä asioita, mutta niin kuin kuinka syvälle sä soluttauduit tai päässyt tämmöisiin, niin kuin, ja mihin organisaatioihin, minkälaiset peitetoimintaa nyt puhutaan? Tämä on niin kuin ammattitapa rikolliset järjestäytyneet rikollisuutta. Niin. Et sillä tavalla syvälle, että sä voit niinku olla vaikka samassa pöydässä, missä suunnitellaan jotakin henkirikosta ja että sä, sä oot mukana siinä tai juomassa viiniä ja kuuntelemassa, kun äijät miettii huumassa ne kauppaa tai jotakin mitä tahansa rikosta. Et se on, puhutaan kuitenkin semmoisesta, että jos ne sais tietää, että sä oot poliisi, niin sä et olisi enää siinä pöydässä. Joo, ehdottomasti. Niin. Sitten, kun me tehtiin ulkomailla keikkoja, niin
niin jossakin Madridin yöelämässä, kun menee, sit se istut siinä pöydässä, missä niinku on huumeita ja kasarahaa ja tietää, että niinku pyörittää miljoona bisnestä nämä tyypit, niin ei se, poliisi ei ole sen yksi ykkössuosittu tyyppi siinä, mutta silloin kun me aloiteltiin, niin, tota, niin se oli niinku haastavaa sillä tavalla, haastavaa työtä, että ei meillä ollut valeidentiteettiä eikä ollut väärennettyjä papereita. Että siihen mentiin vaan niinku sillä niinku luottamuksen rakentamisella ja neuvottelutaidoilla. Että niinku, et sillä meni eteenpäin. Muista yhden tota keikan, mikä piti lähteä pikana. Koneeseen huomenna tonne. Ja tota, sun pitää olla, sä oot rikas liikemies, me tarvitsee rikkaan liikemiehen sinne. No kun ei meillä ole mitään rekvisiittaa. Sitten jätkien kanssa ruvettiin keräämään jotakin. Tota, no puku löytyi omasta kaapista. Onko se riittävän hyvä? Ei, nopeasti joku kallista pukua ja käämiä. Sitten joku kiikutti mulle semmoisen helvetin arvokkaan sormuksen. Se oli joku, niinku, se oli ihan niinku joku järkyttävä hintana. Ja tota, sitten se oli niinku kuusi numero oli ihan iso mulle. Se pyöri kädessä. Ja mä sanoin, että miten mä pidän tätä. Pidä käsinyrkis koko ajan. Kyllä se pysyy siinä. Pitäkää sormuksen. Että se oli niinku, että meni ihan niinku kantapään kautta jouduttiin menemään. Että niinku, nämä kaikki aina niin niinku läpimietitty, että joskus niinku sun pitää spontaanisti mennä niinku soluttautumaan johonkin isoon rikollisliigaan, siis silleen, onko sulla mitään kalliit sormuksia lähivä ennen? Vähän samalla tavalla, kun mä valmistun johonkin kokeeseen, niin se on huolestuttavaa kyllä, joo. Haluatko olla tämmöinen peitetehtyä tyyppiä? Joo. Tämä menee tosi hyvin. Joo, ei muuta kuin sinne vaan. Okei, mutta ja siis olit se niinku omalla nimellä, että ei ole valeiditetti. Niinku tarina puhutaan legendasta, että sulla on oma tarina, mikä sä oot kehittänyt aikaisemmin, että sit sä pidät kiinni, sä rakennat sen niinku kaksoistodellisuuden sen toisen henkilön ympärille ja tota, sit sä vaan nivoutat kaiken sun elämässä siihen. Joo. Niin, että sä niin kuin, tavallaan poimit kuitenkin aspekteja sun omasta elämästä, jotka, niin, tai onko niin sitä, että sun pitää niin kuin, tavallaan, se pitää tulla selkäytimestä jollain tavalla? Se pitää olla sillä tavalla, että se mitä sä oot, sun pitää olla niin kuin vakuuttava. Että sun pitää olla uskottava. Että jos et sä uskottava, niin sit sä oot ongelmissa. Ja se on niin kuin, se miten sä oot uskottava, niin on, se on se kaksi työvälinettä, että puhe ja kehon kieli. Ihan samat kuin bisneksessä tai teidän työssä. Joko sä oot uskottava, tai sit sä et ole uskottava. Ja uskottavuus luodaan näin. Kyllä. Että sä oot face to face jonkun kanssa ja pystyt olemaan sillä lailla, että toi on hyvä tyyppi. Ja ton kanssa mä haluan tehdä tätä diilejä ja toi on hyvä tyyppi. Ja se tuntee ton ja nyt rakennetaan joku himmeli tästä. Eli siihen se perustuu, uskottavuuteen. Kyllä. Niin se, kaikki ne oheisjutut unohtaa aika nopeasti, kun sä alat oikeasti niinku juttelemaan sillä tyypillä ja huomaat sen kanssakäymisen. Että niinku, tai onko asia, tai siis onko se näin, että siis tota, niin en tiedä mitä tässä on nivotettu kysymyksessä, mutta tota, et se kehon kieli on kuitenkin loppujen lopuksi kaikki, et ne ei ole vaan ne sanat, vaan tämä on se klisee, mitä joskus niinku lukiossa sanottiin, että niinku, et kommunikaatio on vaan bla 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 prosenttia niinku verbaalista, ja niin moni, niin paljon siitä on myös sitä, niinku, että minkälainen sä oot olemukseltas. Joo, se on tota, se on just näin, että silloin, että mitä toi klisee, mitä viittasit, niin tota, mä oon miljoona kertaa kuullut varmaan kaikki meistä, että 7%, 3%, 90% on kehon kieltä. Niin tota, ihan kuin se olisi semmoinen supertarkasti, mitä tuolla mittaa. Just näin, ja hauskaa siinä on, että se on 60-luvulla tota, tohtori Merhabia muistaakseni oli se, mikä on tehnyt sen tutkimuksen. Tosi köykäinen tutkimus, mikä ei, niinku, se on ammuttu monen kertaa alas. Mutta se on jäänyt elämään ja se on niin kuin helvetin hyvä myyntipuhe. Et tämän takia kehon kieli on tärkeä, koska 90% kaikista kommunikaatiosta ei ole. Mutta tota, mut mitä kriittisempi tilanne, niin sitä enemmän kehon kieli merkkaa. Sitä enemmän, kun se on niin alitajuista meillä, että sitä enemmän sä kiinnität huomiota siihen, että se välttämättä, niin kuin, että jos et sä asian perehtynyt, niin et sä niin kuin mieti, että miten toi ilmehti tai minkälaisia mikroilmeet silloin. Mutta alitajuisesti me tunnistetaan se, että jos kehon kieli ja puhe on ristiriidassa, niin silloin joku mättää sit, ja se fiilis on se, että tuossa tyypissä on jotakin outoa, että se ei ole aito tai se ei ole rehellinen.
Niin se on se gut feeling, mistä puhutaan. Mm. Ja se on aina, se on just se, se niin kuin, kaikilla on se, mutta sitten sen ymmärtäminen vaatii sen, että tietää näistä pikkujutuista. Se helpottaa, kun sä ymmärrät, mistä on kysymys. Et se on just se gut feeling, että tässä on jotakin outoa, mutta pystyykö mä niin kuin kertoa sen itselleni, että mitä tässä on outoa. Niin, tai että kuunteleeko sitä ylipäätänsä. Mä luulen, että aika moni vaan niin kuin jotenkin, että ei toi ole mitään, tai en mä, niin kuin, kun jos ei taju, mikä se on, niin sitten ei myöskään kuuntele sitä omaa intuitiota. Mutta siitä on aika paljon, niin kuin, on kirjoitettu ja sitten puhutaan aika paljon, että sitä olisi kyllä syytä kuunnella. Et on yksi sellainen tarina, oli joku nainen, joka oli, sitten joku mies oli tullut kotiin ja joskus vähän illemmalla ja sitten se oli ollut tosi kuuma yö. Sitten se mies oli mennyt sulkea ikkunan. Et se nainen, miksi se sulkee ikkunan, kun ulkona on niin lämmin. Ja sitten se jotain, se intuitiossa sanoi, että nyt joku on pielessä, se ehti, se mies oli yrittänyt tappaa sen, ja se vaan ei halunnut, että se ääni kuuluu kadulle. Okay. Ja se nainen ehti tämän takia, että se ymmärsi, että tässä on joku on pielessä, niin se ehti pakoon just siitä tilanteesta. Ja se on taas semmoinen intuitiivinen, että voi olla miljoona syytä, miksi joku sulkee sen ikkunan, mutta tavallaan siellä oli vain joku klikannut sen aivoissa, että hei, tämä ei pidä paikkaansa. Yeah. Eikö se ole mielenkiintoista? Ja sit kun jos ihmiselle tapahtuu jotakin, on joku järjetön katuväkivalta tai joku tapahtuu, joku tekee toiselle jotakin, jonkun tuntemattoman kanssa, ja sit tapahtuu jotakin. Niin tyypillisen ensimmäinen kommentti on se, että mä tiesin, että siinä tyypissä oli jotakin outoa. Että mä tiesin, että siinä oli jotakin outoa, mutta ihan niin kuin sanoin, että niistä ei kuunnella. Että jos se pieni ääni päässä, mikä sanoo, että tässä on jotakin outoa, jos siihen reagoitaisiin, niin aika monelta pahalta vältettäisiin. Mm. Nimenomaan aika monessakin jutussa. Se ei tarvitse varmaan olla vaan väkivaltaa, mutta monessakin oikeasti parisuhteissa tai elämässä tai ihmissuhteissa tai missä tahansa, niin tämmöistä fiilistä on varmaan aika paljon. Ja harvemmin se on väärässä, ainakin itse oppinut, että kannattaa varmaan kuunnella nyt vaan sitä omaa vaistoa. Että jotenkin tässä on varmaan jotain perää. Sitten joskus voi olla väärässä, mutta totta kai. Mutta yleensä niin semmoinen tietty fiilis, niin pitää vaan paikkaansa. Kyllä. Olitko sä ikinä, varmasti oli niin kuin kaiken maailman vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta onko ollut sellaisia tilanteita, jotka on ollut oikeasti niin kuin läheltä piti, että joutunut miettimään ehkä pari kertaa, että poliisina yleensä vaikka. Niin, ja peitetehtävissä, jotka totta kai on niin kuin muitakin vaarallisia poliisitehtäviä, mutta ne tuntuu, niin kuin, että ne on jotenkin tosi helposti ymmärrettävissä, että miten helposti kaikki voi mennä pieleen. Niin ehkä välitöntä se, mitä niin, se voi mennä pieleen. Paljon ehkä leffoja niin. Myös siitä, jotenkin, että meillä on tietty kuva siitä, mitä se ehkä ei ole, mutta tavallaan kuitenkin se on aina semmoinen undercover-leffa, että milloin niin kuin, when will they blow the cover, tämmöinen. Niin kuin. Joo, no, siis se on peitetoimen tehtävä, sehän on se pahin on juttu se, että jos sä menet sen sun peitteen siinä, niin. Että sua epäillään poliisiksi, koska sit tulee vauhtia vaarallisia tilanteita. Ja sähän pelkäät siinä ovella, että sä, miten niin kuin nopeasti tämmöinen Tukholma-syndrooma tulee siinä. Niin kun sä elät sitä toista todellisuutta, niin okei, sit sä rupeat pelkäämään, että muut rosvot tekee jotakin. Ne vie sun rahat tai vie sun intressit ja sitten kun eikä se poliisikaan tunnu enää turvalliselta. Ei tunnu, okei, että poliisi saattaa, joku partiopoliisi saattaa pilata sun operaatio, mutta samalla sitten kun sä elät siinä, niin kun elät sitä toista todellisuutta, niin sekin rupeaa tuntua uhkalta, kun sä oot niin syvällä siinä. Tämähän on ihan sama kuin näyttelijätyössä. Että sulla on, että se niin kuin, nehän on, sähän elät sen roolin. Näyttelijät on niin kuin vaikka nyt kehonkielen kannalta loistavia sen takia, että se rooli tulee tunteen kautta. Ja kun kehonkieli on tunteen taas fyysinen ilmentymä, niin sen takia ne on taitavia siinä. Sen takia se näyttää aidolta, koska sä aidosti tunnet nyt jonkun tilanteen. Niin tossa on ihan sama sitten, että kun sä uskot siihen rooliin, niin sit sä vaan niin kuin menet flowmaisesti mukana siinä. Mutta se on tietysti niin kuin pahin tilanne ja se niin kuin pari kertaa tilanteessa olleena, missä niin kuin on ollut vähän niin kuin turhan lähellä se, että paljastuuko, niin se on se pahin, mitä voi tapahtua, koska sit sä oot kuitenkin yksinään siellä. Ei sulla ole mitään muuta kuin se puhe ja oma kroppas, millä sä vaan niin kuin vakuuttelet toista. Mutta poliisipuolella muuten, niin huumetoimistossa, niin siellä tapahtuu kaikenlaista, että se meillä on paljon sisäänmenoja, paljon pidätyksiä, katupidätyksiä, rynnäkköjä jonnekin, niin siellä tuntuu, että tapahtui koko. Siihen aikaan tehtiin itse, nykyään käyttää aika paljon karhuryhmää ja muita, tekee noita iskuja, mutta silloin mentiin
ideo tehtiin kiinniotot, niin siellä oli väliin jotakin hässäkkää. Ja se on hassu, miten, miten mieli tekee siinä semmoisen liikkeen, että ne hauskat jutut jää mieleen. Joo. Ja sitten just Gustavsberg Harrin kanssa ollaan paljon puhuttu siitä, että miten, niin kuin, että miten se mieli toimii, miten se niin kuin blokkaa. Tosi niin kuin semmoisia niin kuin rankkojakin juttuja, mitkä kokonaan niin kuin haudannut. Ja sitten sä muistat jonkun niin kuin hirtäisen hauskan jutun siitä, että autossa lähtee jarrut ja mentiin sinne ja tänne. Tai tehdä joku rynnäkkö ja koira puree kaveriin nivusista ja ihmettelee, että miksi se pomppii tuossa vieressä oudosti. Ja, Niin se on hauskaa, silloin kun me tein stand-upia joskus aikaa sitten, niin, niin paljon niin kuin puhuttiin siitä, tai siis se on yleensä niin kuin koomikolla tabu, että ei lähdetä niin kuin purkamaan huumorin niin kuin tarkoitusta tai niin kuin merkitystä, koska silloin vähän niin kuin tappaa sen idean, että miksi me ollaan hauskoja ylipäätään. Mutta niin kuin silloin kun me joskus lähdettiin juttelemaan sitä, niin se on mielenkiintoista, miten se, niin kuin, koska monet niistä läpistä oli tosi rankkoja, niin kuin ihan niin kuin rankemmista aiheista, mistä vaan voi olla. Niin, niin että et mitenkään voisi tähän mikkiin sanoa, niin kuin, että mitä sieltä heitetty. Just olin kysymässä, että sanoin. Ei todellakaan, ei mulla mitään tulevaisuuden jälkeen. Niin mut just se, että niinku jotenkin huumorin kautta sen idean pystyy paketoimaan muistettavaksi semmoiseen muotoon, että se jää sinne mieleen, sä muistat sen tilanteen muodon, sä ymmärrät sen kokonaisuuden, mutta sitten se huumori tavallaan paljastaa sitten jonkun aspektin, se ehkä sen absurdiuden ja niinku, ja jollain tavalla se niinku auttaa sua muistamaan sen tai pitämään kiinni siitä muistosta, että niinku, siihen sun mieleen ei jää semmoinen musta aukko sitä asiasta, että et niinku esimerkiksi jotain niinku mikä nyt olisi jotain murhaa tai jotain niin kuin vastaavanlaista kuolemasta, jostain tämmöisestä voi heittää läppää. Ja sitten se niin kuin sun käsitys kuolemasta kuitenkin jää sinne ja sä ymmärrät sen kuin jollain toisella tavalla, mutta se on yksi semmoinen, ehkä semmoinen liukuvoide, johon saa sen helpommin sitten sinne sisään. Okei, joo. Ymmärrättekö, mitä meinaan? Niin, no siis joo. Ehkä se on niin semmoinen... Niin, syvä hiljaisuus huoneessa. Ei, mutta siis tapa käsitellä aiheet voi olla tietenkin, ja niin kuin ei se, siis tavallaan niin kuin huumori ja rankat aiheet, niin ehkä se kontrasti siinä enemmän niin kuin pistää silmään, mutta kyllähän ne niin kuin voi kulkea käsi kädessä mun mielestä kuitenkin. Mutta se ehkä riippuu vähän myös, pitää olla vähän tilannetaju, että ei kannata ehkä niin kuin vitsailla sitten sen tyypin kanssa, joka on kokenut sen. Ei, siis se on niin kuin nimenomaan itselle, niin, sille, nimenomaan niin kuin, sille työkaluna. Itse ihmiselle, niin. Että niin kuin jollain tavalla semmoinen coping-mekanismi. Mut piti kysyä, että kuinka paljon sä haluat niin kuin puhua niistä semmoisista yksittäisistä tarinoista, koska siis vaikka niin kuin, sä oot silleen niin kuin olemukseltas kova jätkä, niin kuin, oot varmaan kova jätkä, niin kuin, pitää olla aika saatanan kova jätkä, niin kuin, että pystyy tekemään tuommoista hommaa, mutta niin kuin, kuitenkin ihminen. Varmaan tuommoisessa tilanteessa joutuu semmoiseen tilanteeseen, tai niin kuin sä vähän vihjasitkin, ja se voi olla se varmaan aika rankkaa, monet muistot myös. Joo, kyllä ne on silti, että sit kun pyyhkäsee sitä niin kuin hauskojen muistojen pintaan, niin kyllä se löytyy se on synkkä, että joutunut aika syvältä kaivaakaan sitten mitä kaikkea. Et nähnyt kaikenlaista niin kuin työuransa aikana, mutta en ole kova jätkä, en koeilua. Niin, siis niin kuin, jos puhutaan poliisivuosista, niin se driveri oli se, että mä halusin tehdä työn hyvin. Okay. Et se oli se juttu. Ja sitten toki itsensä haastaminen tulee taas siitä, että urheilun kautta halunnut haastaa itteensä. Ja sitten sen siirtäminen taas sen työn tekemiseen, niin se on aika niin kuin helppoa. Mutta kyllä se, jos ajattelee vaikka, niin kuin, että rikollisen elämää mä en pystyisi tekemään. Mulla ei, aika mielenkiintoinen, että okei, poliisissa pystyy ottaa riskejä, ja niin kuin isoakin riskejä, sen takia, että mulla ei se, niin kuin, mä tein sen oman työn ja eettisyyden takia. Että sulla on joku niinku isompi hyvä siinä takana, miksi otat riskejä. Mutta rikollisen elämään pystyisi elämään sen takia, että mä en kestä sitä riskiottoa. Se on ihan hirveätä hommaa, että niinku joka päivä joutuisi pelkäämään, että jääks kiinni ja lähteekö rahat tai lähteekö henki. Näetkö sä niinku mitään yhtenäisyyksiä näissä niinku kahdessa semmoisessa, että niinku, et joutuu joutuu rikolliseen maailmaan tai sitten niinku päätyy poliisiksi. Mä muistan sen yhden jakson siinä Karhuryhmä-sarjassa, mistä tätä käsiteltiin nimenomaan tätä teemaa. Se oli yhden jakson teema. Se oli tosi mielenkiintoinen siinä, että niinku minkälainen
just tämä, että niinku kuinka jokainen ihminen, jokaisessa ihmisessä piilee kuitenkin niinku erilaisia puolia. Ja et se, niinku, siitä mielestä riippumattomat seikat saattaa johtaa sut semmoiseen elämänpolkuun, joka vie sut ihan eri paikkaan. Joo, mun mielestä on semmoinen, niinku, olisi vähän niin kuin mielenlaiskuuttakin ja ajatella niinku liian mustavalkoisesti asioita. Että toi on tuomittavaa ja toi on sallittu. Mä oon sitä mieltä, että okei, rikokset on tuomittavia, mutta on myöskin, ja sitten vaan voidaan keskustella sitä, että onko niinku, seuraamusjärjestelmä, että onko suhteessa sitten vaikka rikoksen vakavuuteen meilläkään. Mut sitä ei pidä kuitenkaan unohtaa sitä, että jos haluaa ymmärtää, että miksi ihminen tekee niin kuin se tekee, että siellä on joku tarina aina siellä ihmisen takana. Mm. Et jostakin syystä, ja yleensä niin kuin lapsuudesta lähtien, että sulle on vaan tapahtunut elämässä jotakin, jos ajattelin vaikka rikollista polkua. Mm. Että sä oot ajautunut sitten siihen, että sä oot joutunut, ja osa on omia valintoja, osa on taas sitten niin kuin semmoista paineistettua tilannetta, mitä vaan niin kuin elämässä on tapahtunut, ja sitten sen takia menet sinne. Niin kyllä se niin kuin, itse pyrin aina miettimään, että miten mä itse toimisin tuossa hetkessä, kun ihminen tekee jotakin, niin kyllä mä uskon, että myös jokaisesta löytyy se hyvä ja paha. Että sitten kun riittävän syvältä penkaseen, niin jokaisesta löytyy se paha puoli myöskin. Sitten kun se on pakko tehdä jotakin pahaa toiselle, niin yleensä tulee sieltä sitten, että jos perheelle tapahtuisi jotakin tai lapsille tapahtuisi jotakin, niin sitten ihminen pystyy tekemään mitä tahansa. Niin tuntuu siltä, että kun niinku eka keskustelee tuommassa aiheessa, että luulet sä, että ihmiset on joko hyviä tai pahoja, niin tulee suoraan, että joo, että kyllä se on näin. Ja sitten kun esittää just muutaman hypoteettisen tilanteen, joka ehkä liittyy sitten johonkin perheeseen tai näin, niin sitten yhtäkkiä ihmiset huomaa itsestään niinku, ainakin ajatuksen tasolla, että ehkä se ei ollutkaan ihan niin helppo kysymys. Mä itse kyllä allekirjoitan tuon, että mä luulen, että tilanne määrittää tosi paljon. Ja se on ihan niinku hyvä jokaisessa keskustelussa, ei pelkästään tämmöisessä hyvä-paha keskustelussa, mutta myös niin kun me katsoo ihmisten mielipiteitä, ylipäänsä ollaan puhuttu siitä, että kaikki kuitenkin mielipiteet kumpuaa jostain, ja se on niin kun semmoinen tietynlainen niin kun summa niin kun siitä, mitä on opiskellut ja oppinut, ja sitten semmoisia niin kun omia kokemuksia, ja sen jotenkin syntetisoi semmoiseksi kokonaisuudeksi, ja se on sitten se ihminen, ja niin kun se, aina se lähtee jostain, ja sitten ehkä pitäisi vaan yrittää mieluummin ymmärtää se lähtökohta, ja sitten ehkä päästä näistä kaikkein vaarallisimmista jutuista eroon, että jotenkin näin. Niin, ja sitten jos niin ajattelee vaikka hyvyyden ja pahuuden ja moraalin ja sitä niin kuin rakennetta, niin no kysy keltä tahansa, niin onko se lain rikkominen väärin? No on, ehdottomasti väärin. Mutta jokainen asettaa taas sitten sen niin kuin lain rikkomisen sille omalle tasolle. No okei, okay, että onko varastaminen väärin? On, okei, okay, onko punaisia päin käveleminen väärin? No ei se nyt niin hirveän väärin. No teetkö sä? No teen. Ylinopeus? No joo, ajan ylinopeutta. mikä se moraali kelläkin on sitten. Kyllä. Ja sit sä lyöt sen lukkoon jossakin vaiheessa, että kaikki, mikä mun oman moraalikäsityksen yläpuolelle menee, niin se on väärin. Mm. Mutta tämä on sitten taas sallittu. Ja sit kun ajattelee niin tätä aikaa, mitä me eletään, niin tämähän on tosi mielenkiintoinen aika. Että montaks vuotta, 3 vuotta peräkana oltu maailman onnellisin kansa, suomalaiset vai 2? Pari kolme. Onko se kolmas? Kolmas taitaa olla jo. Joo. Ja sit, tulkaa nyt joku jo. Joo, tulkaa nyt. Yrittäkää edes. Tanskalaiset, hei. Niin sitten kun katsoin, mitä niinku Suomessa tapahtuu, että somekeskustelu, vihapuheita, radikalisoitumista toisella puolella ja on niinku, ihan niinku, jos tämä on niinku maailman onnellisin kansa ja näin paljon on semmoista niinku pahaa oloa, niin onneksi me ostetaan Suomessa eikä missään muualla. Niin, I guess, joo. Ja sosiologiassa on mun mielestä tosi hyvä käsite, niin kun puhutaan, palaan vähän siihen niin vanhaan, mistä otettiin tuosta niin toi laki ja sitten lakikäsitys. Et sosiologiassa puhutaan asioista, mitkä on varmoja ja mitkä on tosia jollain tavalla. Niin on, jos sä rikot lakia, se on varmaa, että sua rangaistaan. Se ei ole millään tavalla totta, niin kuin tämmöinen lain, minkään niin tämmöisen niin luonnollisen lainalaisuuden tai niin tämmöisen niin todellisuuden peliteoria. Silmissä ei ole mitenkään niin kuin totta, että sua rankastaan. Se on vaan niin kuin laillisesti varmaa, että sua rankastaan. Mutta todelliset asiat on ne, niin kuin ne tekijät, mitkä tekee siitä asiasta niin kuin tosi maailmassa väärin. Esimerkiksi niin kuin murhaaminen. Se, että sut murhasta rankastaan, niin sehän on, se on varmaa, mutta sitten on totta, että jos sä tapat jonkun, niin sitten sillä ei ole enää elämää. Ja tämmöisiä. Et niin kuin, jos näitä asioita peilaa toista, niin huomaa, että niin kuin, niin tässä pitää tulla siihen, että näet sä, niin kuin miten
esimerkiksi, mä ehkä vähän haluan palaa siihen kehonkieleen kanssa, että et kun me puhutaan niin kuin kun sä oot oppinut niin paljon mielestä ja niin kuin se, että miten ihmiset käyttäytyy, niin, niin näet sä tämän niin kuin tämmöisen niin kuin ihmisen kanssakäymisen ja ihmisien tämmöinen niin ylipäätään yhteisöt tai kanssakäymisen niin kuin vähän eri tasolla kuin joku niin kuin pinnallisella niin kuin sillä sanatasolla. Että, niin kuin, että ihmiset ei aina välttämättä tarkoita niitä sanoja, mitä ne sanoo, vaan, mutta onko se niin kuin vaikuttanut ylipäätään sun maailmankatsomukseen jollain tavalla, että sä näet, että miten jotkut keskustelut esimerkiksi saattaa, että niissä saattaa piilata jotain niin kuin kehonkielen tai jotain niin kuin tämmöisiä todellisia dynamiikkoja, mitä ei niin kuin ilmene siinä itse keskustelussa. Joo, kyllä mä niin kuin lähden siitä, että kroppa reagoi rehellisemmin kuin puhe. Joo. Että se on rehellisempää. Ja siihen on ihan selityksiäkin. Että meillä on niin kuin, että jos vaikka lähdetään, vaikka meidän limpistä järjestelmästä aivoosista liikkeelle, niin me edelleenkin käyttäydytään sillä tavalla kuin luolamies aikoinaan. Erilaisissa tilanteissa me jäädytään paitaan tai taistellaan. Että ne ilmenemismuodot ovat vasta niin meidän turvallisessa yhteiskunnassa erilaisia, mutta se on se niin lähtökohta, että me reagoidaan samalla tavalla meidän kropalla. Ja kun kehonkieli, se on osittain geneettistä, osittain opittua ja hyvin pitkälle alitajuista, niin se tekee sen, että kroppa reagoi rehellisemmin kuin puhe. Ja siis taikurit, mentalistit, nehän hyödyntää tätä. Se on niin heidän ammattitaitonsa, että tehdään joku, että mikä numero, ja sitten se katsoo vaan, että miten reagoi, ja tahaa nyt kolahti. Ja siihen perustuu. Kropan reagointiin, kehonkielen rehellisyyteen ja siihen, että ihminen reagoi kropallansa. Ja hyvin harva ihminen pystyy hallitsemaan kroppaa sillä tavalla, että se ei reagoisi millään tavalla. Ja silloin kun rikoksia, kiinnostuin poliisivuosina tuosta kehonkielestä ja mä kuulustelin paljon niitä, hyödynsi siellä, mitä nyt oli kirjoista lukenut sitten ja opiskellut. Ja se oli niin kuin paras paikka oppia oli se, että kun istut ihmisen kanssa monta tuntia ja katsot, miten se kroppa reagoi. Että jaha, okay, tämä kysymys aiheuttaa ton reaktion sitten. Ja siellä oppi sen, että aina joku paikka hajoaa. Että jos sä keskityt kasvoihin ja käsiin, niin sitten rupeaa jalka vippaamaan. Ei montaa semmoista tyyppiä, en muista työurallani, että jos ihmistä mitään irti. Viime kesänä Mä olin Amsterdamissa, olin yhä kurssi tämmöisen masterkurssilla kehonkielen. Esimerkiksi jenki, kun Joe Navarro, vanha FBI-agentti, niitä veti siellä semmoisen parin päivän setin. Siellä oli yksi kurssilainen, se oli tosi hämmästyttävä tyyppi, tosi niin kuin siististi pukeutunut tyyppi. Oli ihan niin kuin semmoisen keski-ikäinen mies. Ja sillä ei ilmekään värähtänyt. Niin kuin eka päivä mä kattelin, että mikä tämä kaveri on. Että meitä oli kuitenkin vain parikymmentä siinä kurssilla sitten. Ja sitten mä menin juttelemaan sen kanssa ja sillä vaan semmoinen pieni tekohymy välillä nyökkäili. Se oli aina mitä irtosi. Ei mitään muuta elettä. Se kävi myöhemmin ilmi, että se oli asiattiollisuuden loppari. Hän oli omaksunut tällaisen niin kuin neuvottelutaktiikan, että hänessä ei saa mitään irti. Mutta se antoi itse asiassa ihan asshole-vaikutelma. Koska niin paljon se kropan kieli on kuitenkin niin kuin luonnollista, että me niin kuin elehditään, ilmehditään, ollaan mukana keskustelussa. Toinen vaan tuijottaa. Mitkä on semmoiset niin kuin stereotyyppiset, tai ehkä stereotyyppiset, nimenomaan ei-stereotyyppiset, koska näitä pystyy katsoa, YouTube on täynnä kaikkia videoita siitä, että niin kuin lue kehon kieltä ja opin neuvottelee ja näin, mutta sä oot kuitenkin tätä käytännössä tehnyt aika monta vuotta, niin mitkä on semmoiset, niin kuin mitä perus niin kuin tyyppi, niin kuin me, mitä me voitaisiin niin kuin hyödyntää, tai mitä ylipäätä se, tämä nyt on ehkä semmoinen tilanne, missä meidän kehon kieli kertoo meistä ihan älyttömän paljon, koska tämä nyt vähän on semmoinen tilanne, mutta mitkä on semmoisia juttuja niin kuin ylipäätänsä, mitä olisi niin kuin hyvä opiskella? Mä veikkaan, että kun te olette ihmisten kanssa tekemisissä, niin se tulee varmaan teet luonnostaan. Tehän koko ajan seuraatte, niin kuin tuossa puhuttiin, että joutuu keskittyä ja kuuntelemaan, niin sitähän se on. Että niin kuin näkee ja kuulee, mitä toinen ajattelee. Kyllä. Ja sitten lähtee viemään sitä. Sehän se juttu. Että niin kuin tietoinen läsnäolo on se niin kuin kaiken lähtökohta, että se ylipäätään ne oot kiinnostunut toista ihmisestä. Jos et sä oot kiinnostunut, jos mä räppelän kännykkää ja istun kahvilan pöydässä, niin mikä itse asiassa klassikko. Niin kuin tietoinen läsnäolo tai sen tietoisen läsnäolon puute on niin kuin tämän ajan haaste. Et me ollaan niin kiinni hektisessä arjessa tai siinä omassa agendassa tai jossakin mobiililaitteessa. Että se on niin kuin semmoinen niin kuin ihmisten välinen kanssakäyminen ja nyt korona-aikana vaikka niin kuin kättely.
niin. on vähissä, mikä on niin kuin ensimmäinen. Se kättelyssä vedät niin muutama ensimmäisen sekunnin aikana sä vedät toista tosi paljon johtopäätöksiä, kun sä tapaat jonkun uuden ihmisen. Miten pukeutunut, miten hän puhuu, hymyilyksi sulle, miten se kättelee, mikä on ryhti sillä on. Sitten sä mietit, okei, minkälainen status sillä on, ja onko se hyvä tyyppi, onko se luotettava tyyppi, onko se miellyttävä tyyppi. Ja pelkästään niin kuin muutama sekunnin. Huono kättely on hyvä esimerkki. Vetelä kättely. Sitten se jättää, että okei, Sallinen kätteli vetelästi, niin sitten jää niin kuin moneksi vuodeksi, että on tosi vetelä tyyppi. Tämmöinen monen vuoden niin kuin mielikuva siitä. Että. Se on tosi jännä, mitä se oikeasti on noin, vaikka se niin kuin helposti, sit, jos miettii, tuota, niin miettii, että ehkä ei saisi tuomita ihmistä noin nopeasti. Niin. Ehkä se ei vaan ikinä opi, ehkä kukaan ikinä kertonut sille, miten niin kuin ehkä kannattaisi kätellä. Niin, eikä. Se voi olla, niin kuin, mutta sitten toisaalta ehkä siinä on kuitenkin jonkinlainen tämmöinen korrelaatio kyllä, jos tietää niin kuin se vetelän kättelyn. Sitten voi myöskin olla niin kuin 1000 eri syytä, että sillä on joku käsivamma eikä pysty. Että se on, niin kuin, pitää ehkä olla vähän varovainen, että kun tasapainottelee sitä ensivaikutelmaa sen oman tavallaan, että on avoin myös sit avaamaan sitä kuvaa siitä, niin omaa kuvaa siitä toisesta ihmisestä. Niinpä. Voiko pykytyä tuon perusteella? Mistä tunnistaa hyvän gut feelingin tai väärän gut feelingin, just niin kuin tämmöisen perusteella? Että tai miten sä lähdet niin kuin lähestymään sitä sen purkamista? Kysy William sitä, että mikä on mihin kiinnittää huomiota, jos mä otan sen kautta vauhtiin. Yksinkertaisimmillaan jos kiinnittää huomiota vaan siihen, että onko henkilö mukavuusalueella vai epämukavuusalueella. Niin se on, niin se riittää. Ja sit se pitää niin miljoona nyanssia, että onko se mukavuusalueella vai epämukavuusalueella, mutta sen sä haluat tietää, että onko tuolla henkilö, viihtyykö se mun seurassa, kontekstista riippumatta, että onko sillä hyvä olla siinä vai eikö sillä ole hyvä olla. Että jos sillä ei ole hyvä olla, niin pysähtymisen paikka, että miksi sillä ei ole hyvä olla mun seurassa, niin liittyykö se asiasta, henkilöstä vai puheenaiheesta, vai onko sillä kiire lähteä jonnekin tai jotakin. Ja kun se huomioidaan, niin silloin mä huomioin sen saman, kun toinen sanoisi, että pitäisi tästä lähteä. Joo, mutta toi on totta, sen huomaa esimerkiksi, jos seisoo jossain eteisessä ja sitten joku vähän huomaamatta avaa sen oven silleen, että voisit sen niin kuin lähteä tästä pois. niin tavallaan, niin kuin, se on aika, ja se ei edes välttämättä mieti sitä, mutta se miettii sen päässä, niin mä haluan poistaa sitä. Kääntää vähän rintamasuuntaa pois susta. Eikö? Ja sitten mä siitä aasinsiltana olin hyppäämässä kysymyksiä, mikä mä unohdin jo. Niin, että mistä tunnistaa? Just tämä, että jos joku kättelee huonosti, niin sitten tulee heti se ensimmäinen reaktio siitä, mikä saattaa niinku jollain tavalla tietenkin olla niinku pätevä ensireaktio ja niinku kertoo jotain niinku syvempääkin siitä tyypistä, että vetelä tyyppi, vetelä kättely. Mutta mitä sitten niinku lähtee purkaa? Koska eikö monet näistä niinku ennakkoluuloista iskostu tai ensijutuista niinku iskostu niinku siihen niinku pohjakäsityksestä, että ihmiseksi, jonka päälle rakennetaan, niin miten sitten ne pohjakäsitykset saa muutettua? Tai millä niin kuin lähtee purkaa semmoista? Niin se analysoinnin kannalta pitäisi aina huomioida se, että meillä on tiettyjä tapoja, mitä me saataan tehdä. Jollekin saattaa olla hyvin tyypinomaista vaikka pitää käsiä, vaikka no hyvä esimerkki, kädet rississä rinnallisessa. Okei, kaikki tietää, että se on sulkeutuneisuuden merkki ja vastahakoisuuden merkki. No voi olla, mutta se voi tarkoittaa myöskin sitä, että se on mun tapa. Mulla on keski-ikäisenä miehenä hyvä vatsa tässä, niin se on ihan paras paikka silloin pitää käsiä tai... Tai olosuhteet vaikuttaa. Huono penkki, kylmä, niin sitten pistetään näin. Monen puhujan kanssa, kun puhuu sitä, että hän meni saliin, niin hän rupesi puhumaan. Ja hän voi, että voi helvetti, että koko eturivi, kaikilla kädet ristissä. Ja sitten ne ei aukea ollenkaan ne kädet sitten. Ja hän ajatteli, että no, tämä oli kyllä hänen varmaan huonoin soonsa ikinä. Sitten ne tulee kiittämään, että olipa mahtavaa. Eli siinä on niin kuin menty mäkeä jo siinä, että sä et ole huomioidut sitä, että miksi ihmiset käyttäytyy sillä tavalla. Olosuhteet vaikuttaa, totuttu käyttäytyminen vaikuttaa. Ja sitten vaikka nyt kättely. Okei, sä oot viulussa, sä et halua, että kukaan puristaa sun sormia tai sulla on käsi kipeänä. Tai... Tästä voi epäonnistua. Välillä se menee tälleen. Niin, niin, toinen sieppa ja sitten sä oot niinku... Niin, välillä ne oikeasti menee silleen, että vitsi nyt, niinku, ne tyypit, ne ei osaa kätellä, ne jotka niinku puristaa niinku sormi tälleen. Sä et osaa oikein kätellä. Joo, ja johtopäätös, olipa kalamainen. Joo, niin, niinpä. Huono tyyppi.
Tuohon liittyen vähän, niin Malcolm Gladwellilta tuli uusi kirja, joka pohjautuu tämmöisiin, se on aika mielenkiintoinen audio semmoinen kirja, johon tuotu niin kuin myös, niin kuin, että se lukee sen kirjan, mutta siinä on tuotu myös niin kuin erilaisia semmoisia, siinä on leikattu just jotain poliisitilanteita ja kuulusteluita ja testejä. Suosittelen kaikille, tosi mielenkiintoinen. Se kertoo just siitä, miten me, niin kuin, siitä, että me tuomitaan tiettyjen niin kuin opittujen asioiden perusteella jo asiat aika nopeasti. Eli se oli kuulustelussa, niin heti ne tyypit, niin kuin, että se tehtävä oli, että kuka täällä valehtelee. Sitten siellä oli 6 tai 10 tyyppiä, ja sitten oli ne, jotka oli superkylmän rauhallisia ja vakuuttavia, ja sitten oli ne, jotka oli tosi hermostuneet siinä tilanteessa, eikä oikein osannut kommunikoida omaa asiaa, ja niin kuin speedas vähän, ja sitten se oli tehty vähän silleen, että just ne speedaajat ja nää, niin ne puhuu totta tavallaan ja ne vakuuttavat. Ja kaikki uskoi, niin kuin heti sen olemuksen perusteella, että ne vakuuttavat tyypit, ne puhuu niin kuin totta ja tota, ne vähän niin kuin ei niin vakuuttavat, niin ne automaattisesti valehteli. Ja sitten se veti niin kuin ihan mielenkiintoisia aasinsiltoja sitten poliisityöhön ja erilaisiin poliisitilanteihin ja teisiin ja keisseihin ja siellä oli joku niin tämmöinen jenkkipoliisikeissi, joka oli eskaloitunut, missä joku nainen oli pysädetty ja sitten se ei niin kuin suostunut niin kuin yhteistyöhön, koska sen mielestä se oli tehnyt väärää ja mitä muuta. Ja mitä se poliisin niin kuin tavallaan, sitten niin kuin se tilanne vaan eskaloitu. Ja tosi mielenkiintoinen vaan osoitti, että miten paljon tämmöistä tapahtuu myös ehkä semmoisessa koulutetussa ammattikunnassa, koska se on, niin kuin en väitä nyt, että tapahtuu niin kuin laajalti, mutta miten sitäkin voi tapahtua, koska ihmisillä on ne niin kuin omat tavallaan, mitä ollaan opittu. Vaikka sitten koko se kuulustelutyö ja kaikki oikeastaan varmaan perustuu siihen, että sä opit pois noista asioista. Joo, toi itse aika pelottavaa. Jenkissä tehtiin tutkimus, että 25% henkilöistä tunnusti rikoksen, mitä ne ei ole tehnyt. Ja tässä niin kuin löytyy niin kuin vanhaa matskua jostakin 90-luvulta alkaen, milloin sitä niin kuin ruvettiin tekemään. Ja sitten, että niin kuin, että koko ajan me luetaan lehdistä, että oikeusmurhasta. Mä en ehtinyt lukea sitä, mutta tänne tullessa niin sellainen iltapäivälehti, 14-vuotias tuomittiin 2 valkoisen tummaihoisen jenkeissä, 2 tummaihoisen tytön murhasta ja 70 vuotta myöhemmin todetaan, että syyttömänä delottivat sen totta kai. Joo. Niin et koko aika tulee ja ei toi ole pelkästään niinku menneisyyttä, että jos ajattelee poliisityötä, niin vaikka Suomen poliisi, mitä arvostaan tosi korkealle, niin otetaan vaikka vertailukohdaksi vain jenkit, mitkä nyt on ollut tässä viime aikoina tapetilla, niin koulutus on ihan erilainen, intressit on ihan erilaisia, toimintatavat on, kulttuuri on ihan erilainen. Et kyllähän niin kuin tuommoisessa autoritäärisessä työssä niin se pystyy tekemään tosi paljon pahaa ja niin kuin runnoa asioita läpi systeemistä ja kumpaa uskotaan sitten, että virkamiestä vai rikoksia epäiltyä. Niin. Se on paha tilanne toi, että niinku, poliisi on kuitenkin, niinku, kaikki poliisit on tietenkin ihmisiä, siis niinku, tietysti, mutta se, niinku, se asema, mikä sulla on ihmisenä, kun sä oot poliisina, just tämä autoritäärinen rooli, mikä sulla on, niin siinä on niinku, niin monta tämmöistä niinku, sudenkuoppaa voi kuvitella niinku, molemmin puolin, myös se, että sulla saattaa hermo pettää. Ja sulla tulee tämä pakokauhu, mutta myös se, niin kuin se päinvastoin, että sut ahdetaan seinään. Ja nyt mä en ole enää poliisi, mä oon vaan minä. Ja nyt mä puolustan itseäni. Että se on paha tilanne, mutta miten tätä sitten voidaan? Koska, tai niin kuin, miten sä lähtisit purkaa tätä, kun sä otit puheeksi ton niin kuin jenkkien ja Suomen poliisin eron ehkä. Ja sitten ennen tätä jaksoa mehän puhuttiin vähän siitä, että sä oot ollut Tanskassa siellä duunissa. Ja sielläkin sä näit paljon niin kuin tämmöistä niin väkivaltaa molemmin puolin. Miten se toteutuu? Joo, se oli mielenkiintoinen aika se Tanska-aika, koska silloin oli mellakointa paljon. Siellä oli kaikenlaista niin kuin järjestäytynyt rikollisuutta. Ja niin kuin sivuissa seurattuna näki, että se niin kuin lähti silloin ihan lapasesta se homma. Et siinä oli poliisiväkivaltaa, niin kuin ihan ylilyöntejä. Ja sitten oli taas toiselta puolelta tuli niin kuin vainoamista ja väkivaltaa. Et ne oli ihan niin kuin vastakkain asettelu. Mm. Ja sitten niinku tavallinen kansalainen katsoo sitten niinku median kautta, mitä siinä tapahtuu. Ja sitten taas totta kai niinku somekeskustelun tai face-to-face tapaamisten perusteella muodostaa sen oman näkemyksensä. Niin siinä niinku, että poliisi, mikä pitäisi olla, se silloinen tilanne, mikä silloin oli, että poliisi, mikä pitäisi turvata yhteiskuntarauhaa, niin ei se ollut enää siinä asemassa, vaan puolusti omia asemia siinä. Ja silloin rupeaa niin kuin rakentua se niin kuin poliisiorganisaation ympäri sen niin kuin liian vahva mehenki. Me vastaan ne muut vastaan me.
Ja tota, niin sitten se eskaloituu vaikka poliisiväkivaltana. Niin se on jännä. Siis tietenkin tuommoisessa niinku porukassa, missä pidetään yhtään, se on tärkeää, että on niinku hyvät henkilökemiat ja kaikki niinku soljuu tosi hyvin yhteen. Mutta sitten monissa, niinku, mä en muista missä mä kuulin tämän pointin, mutta siis se on outoa, että niinku monessa on ihan niinku tämmöinen eksplisiittinen, tämmöinen niinku todettu periaate, että poliisi, että niinku meidän poliisien meidän ykköstarkoitus on se, että me ei niinku jätä, kukaan ei jätä kaveria, tai niinku kaikki niinku puolustaa toisiaan, eikä se, että me niinku tavallaan ollaan täällä suojamassa yhteisöä. Eikö se ole niinku mielenkiintoinen tilanne? Siinä, että totta kai se niinku tiimihengen kannalta on täysin oleellista pitää, että kuka kaveria ei jätetä tietenkään. Mutta sitten sun poliisin rooli, mikä sä oot yhteiskunnassa. Niin miten tämän sun pitäisi mennä? No kyllä mun mielestä, niinku, että jos eettisyys ja se, niinku, se punainen lanka, että miksi sä teet sitä duunia, että jos se rupeaa niinku häilymään, niin oot sä aika vaarallisella puolella silloin. Koska silloin sä rupeat katsoa sormien välistä ja silloin sä teet sitä, mitä ei saisi tehdä. Silloin tulee tämä minä vastaan ne. Silloin tulee minä vastaan ne. Kyllä. Niin, kuinka vaikea se on ylipäätänsä olla kyynistymättä poliisina? Koko ajan näkyy niinku kuitenkin. Kyllä se on varmaan aika vaikea. Mä olin poliisikoulussa itselle, kun mulla yksi opettajissa sanoi, että hän antaa sulle sellainen hyvän ja parhaan neuvon. Että kun sinusta tulee poliisi, niin älä unohda siviilikavereita. Ja mä silloin miettinyt sitä juttua, mutta aika nopeasti. Ja mä pidin kaikki siviilikaverit. Ja tuun taiteilijaperheestä, että niin kun näki vähän niin kun muutakin maailmaa kuin pelkästään poliisimaailmaa, niin, niin kyllä mä sanon, että kyllä se oli ainakin mulla semmoinen niin kun pelastusrengas siinä, että omasta mielestäni pystyin pitämään niin kun arvot yllä ja välttää sitä, että kun katsoo vaan niin kun meidän näkövinkkelistä tätä asiaa. Ja tämä on aina kun pistää itseänsä toisen pöksyihin, niin kyllä se niin maailmaa avartaa. Mutta kyllä se on se, että jos sä näet pelkkää paskaa ja sitten sä siviiliaikana puhut sun kollegoiden pelkästään, mitä sä näet ja koet. Totta kai se vaikuttaa ihmiseen, että ei se voi niinku, ei semmoista teräskuorta olekaan sitten. Mm. Jos sä elät niinku, tavallaan niinku sinisessä umpiossa, niin ei se voi kenellekään hyväksi olla. Ja mikä tahansa ammattiryhmä, ihan mikä tahansa toimittaja, vaikka hyvä esimerkki, että jos on niinku, tunnen paljon toimittajia, mitkä tekee toimittajatyötä ja seurustelee pelkästään toimittajien kanssa, niin aika paljon kyynisyyttä. Niin, niinpä. Niin ja siis just se, että sitten ei osaa enää samaistua mihinkään muuhun kuin vaan siihen kuplaan jollain tavalla. Mm. Ja sitten menettää kosketuksen siellä. Ja sitten menettää sen uskon ihmisyyteen. Niin. Että mikä ne kuitenkaan, millä se näyttää. Kaikki kuitenkin on tällaisia. Ja joku näyttää hyvältä, niin ei se voi. Kyllä on sillä takana jotakin kuitenkin. Maailman onnellisin kanssa. Niin palataan tähän. Niin kuin, yes! Mutta just toi, niin kuin, miten sä sitten, niin kun on kuullut paljon tätä fraasia sitä, että, niin kuin, että ei, niin kuin, ei ole, tämmöisessä duunissa ei ole varaa tämmöisen pahoille omenille. Mm. Onko se oikein monikossa? On pahoille omenille. Omenoille. Hyvä. Omenoille. Suomi-Ruotsa vähän tässä. Mä en tiedä. Niin niin, miten sit, eihän sitä pysty, niin kuin ainahan on jollain tavalla paha omena jossain. Niitä vaan on, jos sulla on 100 ihmistä huoneessa, niin aina on niin kuin yksi ainakin. Mutta just tämä niin kyynistymisen estäminen, että jos joka päivä sä näet jengi, jotka valehtelee sulle pienistäkin asioista, ja, niin se joka päivä niin kuin sulla, niin kuin, jos mä laittaisin itteni samaan tilanteeseen, niin kyllä mä niin kuin katkeroituisin aika nopeasti ja mulla niin kuin nousisi niin kuin suoraan, niin kuin, mulla alkaa vituttaa joka päivä oikeasti. Siis, ja miten sä sitten estät sen? Jos ei sulla mitään ankkureita itse, niin kuin ankkureita niin kuin muuhun kuin siihen sun työhön, niin sitä sä oot siinä. Mutta jos sen pystyy erottamaan, että okei, tämä on kuitenkin, että mun rooli poliisina oli selvittää rikoksia, ja rikollisen rooli oli taas sitten estää se kaikki mahdollinen. Niin rooli on hirveän selkeä. Ja mä näen sen niin kuin neuvottelun. Okay. Tässä on kaksi eri puolta ja sun duuni on toi ja mun puoli. Ja itse asiassa monesti tehtiin niin kuin hirveän ammattirikollisen kanssa, oli hirveän selkeätä. Et se oli niin kuin okei, että sun duuni on toi ja mun duuni on tää. Ja nyt otetaan erätä sitten pöydän edessä, katsotaan kumpi selviää tänään voittajana tässä näin. Ja sitten se on neuvottelu. Sitten neuvotellaan ja katsotaan, että... oli sellaisia tapauksia, muistin yhdenkin, mikä lähti pitkäksi aikaa, jos se nyt ihan 10 vuodeksi, mutta kuitenkin niin lähti linnaan. Ja
kätteli lähtiessä ja kiitti hyvästä asiakaspalvelusta ja nähdään taas, koska se, on, se roolitus on niin selkeä. Niin, ja se vähän niin kuin hävisi tai jollain tavalla. Se hävisi, oli, niin. oli tänään parempi. Reilu peli. Niin, reilu peli. Okei. Okay. Että silloin niin kuin varsinkin ammattilaisen kanssa on, niin kuin, se on helpompaa, koska se on selkeää silloin. Eikä se silloin, ei sen niin kuin, että jos sulle valehdellaan tai... No jos sulle valehdellaan, niin silloin se ei mun mielestä mene niin ihon alle, että jos sä näet, koska selkä tokee, hän tekee tolla tavalla sen takia, että hän on päättänyt käyttäytyä näin, tai hän kuuluu hänen rooliinsa, tai sillä on paha mieli tai jotakin muuta. Tuo on asioita, mitä ei voi hyväksyä. Ja ne on ehkä ne, mitkä menee eniten ihon alle sitten, että näkee niin kuin liikaa paskaa. Sana neuvottelu on tullut pari kertaa. Varmaan poliisina joutuu kaiken maailman neuvotteluit käymään, välillä vähän ehkä kriittisimpiä ja välillä nimenomaan tämmöisiä kuulustelussa olevia neuvotteluita, mutta mitä sä oot oppinut neuvottelusta? Mitä oppinut neuvottelusta? Mun mielestä kaikki on neuvottelu. Mun mielestä neuvotellaan koko aika. Neuvotellaan kotona ja töissä ja kavereiden kanssa. Jotakin etuisuuksia itselleni tai mä haluan myydä oman mielipiteeni, niin se on neuvottelua. Tai mä haluan, että mun mielipidettä arvostetaan tai mä haluan ne vaimon kanssa, että me mennään leffaan eikä syömään, niin sekin on neuvottelua. Kaikki on neuvottelua. Ja se, nyt kun mä katson omaa ammattitaustaa, niin kyllä niin kuin neuvottelutaito ja neuvottelu, niin kuin haluan neuvotella, on se, millä mä oon tehnyt tuloksia. On totta kai on tilanteita, että missä et pysty neuvottelemaan, kun tulee puukon kanssa suoraan syliin, niin että sä et niinku, ei sen tehdä kauheasti keskustella asiassa. Sitten se vaan niinku toimii. Mutta suurin osa, niinku ehdottomasti suurin osa, 99% on neuvottelemista. Ja niinku hassua on se, että on sit kyse vaikka jonkun törkeän rikoksen kuulustelusta tai jonkun aggressiivisen vaarallisen henkilön kanssa rauhoittamisesta tai sitten myynnistä tai bisnesneuvottelusta tai vaikka esimerkiksi alaiskeskustelusta, ne elementit on ihan samat. Ne on ihan samat elementit, mitkä pyörii siellä. Sillä ei ole mitään, käytännössä katso mitään eroa. Kun katsoo minkä tahansa neuvottelutaidon kirjan ja sitten katsoo vaikka poliisin kuulustelu opin teoksen tai panttivankin neuvottelijan ohjekirjan, niin puhutaan ihan samasta jutusta. Sun pitää hallita itses, sun pitää hallita toisen mieli, rakentaa luottamus ja vaikuttaa toiseen. Tai joku Elisan DNAn tuommoisen myyjän, niin se tekee ihan samat temput. Niin, olisiko sulle pyörittää kynää ja sitten olisiko äijällä hetken aikaa pyhyä liittymähommista? Saako kysyä? Saako se on kysyä, se uusi. Saako kysyä? Ei saa. joo, saako kysyä. Joo. Ja sit kun jos pysähdyt siihen, niin sitten rakentaa luottamus niin nopeasti ja bondataan ja sitten hei, nyt tehdäänkö soppari? Yksi semmoinen hyvä, nyt pakko googlaa nopea, semmoinen kirja, mistä mä innostuin, minkä mä kuuletelen. Se on kirjoittanut Chris Voss. Joo. Ja se on, ootas nyt mikä sen nimi on, se on neuvottelukirja, koska aika moni on innostunut. Mä oon muun muassa käyttänyt sitä omassa työssä aika paljon ja siis toimii. Käyttänyt omassa työssäsi paljon, mirroring. Joo, nimenomaan. Ja sillä on myös masterclass, Never Split the Difference oli se nimi, joo. Ja suosittelen kyllä monelle, siitä on niin kuin hyvä elämä oppii, vaikka se, niin kuin, se lähtee sen, se on semmoinen vanha panttivankin neuvottelija, se lähtee sieltä ne opit, mutta sitten se osoittaa tarinoiden kautta, miten se käyttää sitä esimerkiksi, kun se käy autokaupoilla ja kaikkea muuta. Ja se on aika hauskaa, että ne on nimenomaan ne aika, siis täysin samat tekniikat kuitenkin, ja se ehkä vie sen sitten vähän syvemmälle nimenomaan, että miten sen luottamuksen rakennat ja tavallaan miten sä voit hallita sitä toista ja miten sä pistät sen toisen neuvottele itteensä vastaan nimenomaan tuolla mirroringilla ja saat syvempiä kysymyksiä sille, että kävin eilen leffas. Kävit leffas sen sijaan, kun et kysyy, niin kuin, että niin kuin, mitä kävit katsomassa ja niin kuin tämän tyyppisiä juttuja. Niin ihan mielenkiintoista. Joo, niin, ja sitten jos on lapsi, niin huomaa sen, niin mikä toimii kaikki muuhun, niin lapsen kasvatuksessa, niin siellä sä niin kuin testaat sen. Niin se on niin kuin, että sieltä tulee niin kuin se... Sitten kun lapsi tuntee sut sitten, niin sitten se on niin haaste kerro ihan erilainen kuin joku randomin kanssa väännät nyt. Just niin. Voinko miettiä tätä vähän raffimpaa suuntaa? Sä heitit tuossa äsken, että sulla on ihan vaan tuollaisena anekdoottina, tämmöisen heittona, että kun joku tulee puukon kanssa syliin, niin tuntuu vähän erilaiselta. Miten
ihmiskeho reagoi tommoseen? Siis niin, tai sinä? Ei, niin, sä vaan reagoit. Et, niin. Joko sä reagoit, tai sit sä et reagoi. Ja et sun on vaan pakko reagoida. Et totta kai niin kuin, et harjoittelun kautta sä pystyt reagoimaan jotakin, mutta kyllä se niin kuin, kyllä siinäkin sen, niin kuin sen tilannehallinnan olennainen osa on se, että sä pystyt sen oman mielen säätää sillä tavalla, että sä jollakin tavalla hallitset sen oman mielesi, mutta sähän vaan reagoit siinä. Ei siinä, jos on, niin kuin, jos on äärimmäisen vaarallinen tilanne, niin, vaikka nyt puukon kanssa tulee yllättäen syliin, niin sitten sä vaan yrität tehdä se, minkä teet, ja pysyä hengissä siinä ja saada asia siististi loppuun. Onko se, pitää olla niinku, no sulla on varmaan taustaa? No mä kamppailla, ja mä oon itse tehnyt pitkään. Et se on koska mä olet 83, 37 vuotta. Mitä lajeja? Mä oon tehnyt paljon, mutta jos nyt joku mittari on, niin mulla neljästä eri lajista on yhteensä 12 mustavyön arvoa. Täyskontaktikarate, jutsua, iaido, eli japanilaista miekkaa, bojutsuun, tämmöinen keppien kanssa. Ja ne toimii. Mutta siinäkin on se, että okay, mikä se niin kuin, mikä se niin kuin mindsetti on, mitä sä treenat. Ihmisillä on erilaisia motivaatioita treenata. Toiset treenaat niin kuin treenaamisen takia ja toiset filosofian takia ja toiset niin kuin itsepuolustuksia ja toiset ihan puhtaasti vain yksi ammattitarkoitukseen. Mä olin poliisina, mä olin niin kuin oman toiminnan ohella voimakäyttökouluttaja ja myöskin ja se muokkasi sitä niin kuin omaa tekemistä sillä tavalla, että kaikki mitä niin kuin halusi tehdä, niin sitten se piti toimia myöskin. Ja aika paljon sieltä on niin kuin ammentanut siihen oman mieleen ja niin kuin, onko sitä niin kuin ammatillisen tekemiseen myöskin sitä, että miksi mä, että miten mä teen. Hyvä esimerkki. Tämä oli huumetoimisto aikana. Mä kuulustelin yhtä kaupan. Mä olin ihan hyvä kuulustelija. Mä sain niin kuin hyviä tuloksia aikaiseksi. Sain hyvää feedbackia siitä, että tulee tuloksia. Ja sitten mä olin kuulustellut kaveri, mikä ei suostunut puhumaan. Se on ihan ammattirikollinen. Meillä oli huumausainekeissi. Me tiedettiin, että se on niin kuin vahva tieto, että okei, tämä kaveri on syyllistynyt ja silloin niin kuin, amfetamiinista puhuttiin sitten, että se on käynyt iso kauppaa ja se ei suostunut puhua mitään. Ja mä ajattelin, että hitto kun on vaikeaa. Ja se meni kahvihuoneeseen, kaveri kaappii vähäksi aikaa kahvihuoneeseen vetää happea ja siellä oli vanhempi kollega, mikä sanoi, että otahan sallinne rauhallisesti, että et säkään nyt kaikkia voi saada tunnustamaan. Sitten mä ajattelin, saatana, että varmaan tunnustaa. Ja lisää kahvia ja vähän aikaa pyörittelin päässäni ja kaveri takaisin penkkiin. Ja sitten illalla se kertoi, mihin se oli piilottanut isän määrän amfetamiiniin. Ajattiin tavarat pois. Sitten mä niin pysähdyin miettimään, että mitä tässä oikein tapahtuu. Ja se kaveri se oli ihan yhtä ylimielinen kuin aikaisemminkin. Se oli suurin piirtein ihan yhtä tuppisu kuin aikaisemminkin. Mun kuulustelutaktiikka oli ihan sama kuin aikaisemminkin. Mutta ainut muuttuva tekijä oli se mun oma mindsetti. Että mä lähdin siihen kuulusteluun samalla tavalla kuin mä lähdin kilpatatamille. Että mä olin päättänyt, että nyt saatana, nyt se tunnustaa. Että. Mm. Ja samalla tekniikalla. Eli sä olit vaan niin kuin sun oma mielenlaatu oli erilainen. Ja sitten sen jälkeen niin kun mä tajusin, että tämähän toimii tämä juttu. Ja se toimii. Sen jälkeen rupesin, joka kerta kun oli vaikea kuulustella, niin mä lähdin samalla tavalla, samalla asenteella, kun mä olisin lähtenyt tatamille. Ja tulokset parani. Ja tätä kun miettii, että Mato Valtanen sanoi kerran hyvin, että jossakin setissään sitä, että kun Leningrad-kaupoissa lähti lavalle, niin että vaikka siellä oli yksi ihminen kuuntelemassa, niin 110 lasissa. Et miksei lähtisi tärkeisiin työpäiviin samalla asenteella 110 lasissa. Mm. Sitten kun sä lähet sillä, niin sittenhän se on ihan eri juttu. Niinpä. Niin se on hauska se yhteys tuossa, että minkä uuden ymmärryksen tuommoisesta niin mindsetistä saa sitä, että tekee niin mun kamppailtausta ei ole todellakaan noin laaja kuin sulla, mutta niin kuin siis jo se, että sulla on niin kuin jonkun näköinen yhteys
tuommoiseen jonkunnäköiseen ääritilanteeseen, mikä on tätä just tätä totta, mitä mä mainitsin aiemmin. Että niin kuin on jotain kiistatonta siinä, kun sä kamppailet ja väkivallassa muutenkin jotain niin kuin kiistatonta. Ja sitten se että se, niin kuin sulla on jonkunnäköinen lähikosketus siihen aspektiin ihmiselämästä, niin avaa jonkun tietynlaisen, tai siis myös näkee, että kuinka niin kuin vaarallista voi olla ihminen, tai että niin kuin tämä asia on koko ajan läsnä, sitä ei vaan, niin kuin, se ei vaan ilmene, koska meillä tämä rauhallisessa yhteiskunnassa, mutta sitten toisaalta se, että, niin kuin, että kun tottuu siihen ja oppii tutustumaan siihen puoleen omasta mielestään, niin sitten se avaa niin kuin jonkunnäköisen uuden turvallisuuden tunteen, semmoisen niin kuin stabiiliuden tunteen siitä, että mä ymmärrän tätä puolta itsestäni paremmin. Joo, eikö? Koska sit kun ymmärtää sen, just näin, että sit kun sä ymmärrät, että koska jokaisesta löytyy se niin kuin tarvittaessa se paha puoli. Ja kun ymmärtää, että se löytyy, niin se itse asiassa blokkaa ne tilanteet. Sit kun sä tajut, että okei, että mä pystyn, että jos mä haluaisin, niin mä pystyn. Niin yhtäkkiä sitten, sehän näkyy kehossa, että sun itsevarmuutena tai itseluottamuksena, niin sit sä et enää joudukaan niihin tilanteisiin. Sit sun enää haaste. Mä olin poliisina, poliisin pituusraja oli 175 koulussa ja mä just varvastamalla pääsin poliisikouluun, että taisi olla puoli senttiä alle. Mä olin niin kuin aika lyhkäinen pieni poliisi. Tuntui, että aina joutui painimaan. Ja sit mä muistan yhden kerran, kun se oli Pasilan poliisivankilassa. Siellä tuli kaveri esimerkiksi pankkiryöstäjä kaveri, mikä ei suostunut riisumaan. Ottaa vaatteet pois, katsotaan silloin mitä. Se ei suostunut riisumaan ja sitten tuli hakea mua kerroksi. Mulla oli joku kuulustelu kesken ja sanoi, että tuu Sallinen jeesaama, että se ei suostu ottaa vaatteita pois. Ajattelin, että okei, mulla on kiire ja pitäisi tehdä muitakin sitten. Ja sitten mä menin hissillä alas. Muistan vieläkin, kun mä ajattelin, että saatana, jos tämä menee taas painimiseen. Nyt tämä niin loppuu. Menin siihen huoneeseen ja sanoin, että ota vaatteet pois. Sitten se katsoi vähän aikaa näin. Sitten se otti vaatteet pois. Mä lähdin takaisin ylös. Sitten se kuttaa. Niin. Outoa. Mut kyllä mehän luetaan toista koko ajan. Että me luetaan sitä, että miten tosissaan toi on ja mikä vaikka sen perustuu vaikka parisuhteen iskurepliikit, sehän perustuu tai iskeminen, sehän perustuu ihan samaan juttuun, että onko niinku, että onko uskottavaa ja onko luotettavaa ja huokuuko se itsevarmuutta ja niin enemmän se kuin ne sanat. Se sana on vähän tavallaan vaan niinku oikeuttamaan sen sosiaalisen tilanteen. Niin. Mutta sitten siellä taustalla, mikä merkitsee, on se, että miten sanoo ja niinku missä tilanteessa. Eikä. Just näin. Et se ei ole vaan semmoista niinku tuijottelua tälleen, että onpa se itse varma, mutta se sanoo mitään kautta. Mutta nimenomaan, että se on. Kyllä. Niin, mutta näin se on. Ja se tulee, kyllä se, niinku, sit se on ihan samalla tavalla kuin oppii jostain omissa vanhemmistakin, niinku, että milloin se on tosissaan tai milloin se, niinku, että okei, okay, nyt on niinku, okei, okay, selvä. Joo, niin, lapsetkin, kyllä sitten jos sanot niinku, tietotapaa, niin kyllä yleensä niin, jotenkin. Ja nuoret ihmiset myös osaa, niinku, se kertoo vaan, että se on meissä sisällä. Että niinku, joku nuorempi, mä joskus valmentanut jotain tennistä, niin tämä on ehkä nyt sama esimerkki, mutta tavallaan ihan samalla tavalla sitten, että sä voit sanoa ehkä vähän silleen, että no niin, ja siis, jos sä sanot niin pikkasen eri tavalla ja niin katot vähän eri tavalla, niin kyllä sitten yleensä lapsi niin ymmärtää sen eron. Joo, eikö? Milloin aikuinen on toisessa. Niin, sä ymmärrät sen rajaa, että nyt ollaan, niin kuin, nyt se käyttäytyy vähän eri lailla, vaikka nyt ollaan niin kuin lähellä rajaa. Niin, se on just näin. Tutuuko susta, että ihmisillä olisi laajemminkin hyötyy siitä, että tunnistettaisiin tämä pahempi puoli jollain tavalla itsessään. Niin kuin ihan vaan henkisen terveyden tai joku näköisen ymmärryksen saamiseksi. Mun mielestä on jo niin kaksi asiaa. Se, että ymmärtää sen, että itsessäsi on se voima. Ja sitten toinen niin kuin yhtä vahva on niin oman niin kuin reviirien määrittäminen. Mä pidin aikaisemmin pitkällä toistakymmentä vuotta, niin pidin naisille esimerkiksi itsepuolustuskursseja, missä pääteema, siellä lyötiin ja potkittiinkin, mutta se pääteema oli oikeastaan kaksi juttua. Se, että sä ymmärrät, että sinusta on ja sun täytyy rakentaa reviiri. Siellä oli, niinku, jos en jokaisella, niin vähintään joka toisella kurssilla tuli niinku feedbackia, tuli siellä, että kiitos mahtavasta kurssista, otin avioeron. Koska sitten sä yhtäkkiä niin kuin ymmärsit, että mä pystyinkin tekemään jotakin asiaa, mikä on tuntunut aikaisemmin pelottavalta, tai pystyn niin kuin määrittämään mun reviirit, että mikä on hyväksyttävää, mitä minä hyväksyn, että minulle voi sanoa tai minulle voi tehdä. Ja jos vietään vaikka työelämään, niin samahan pätee siihen. Jokainen on myös ollut tilanteessa, mikä niin kuin
ollut naapurin kanssa tai työkaverin kanssa tai kaverin kanssa. Kaveri sanoi jotakin, se harmittelee itse myöhemmin illalla, että hitto, että olisi pitänyt sanoa tällä tavalla sille takaisin. Kertoo vaan siitä, että sä et ole määrittänyt sen reviiriin. Että kun sen tekee, niin vaan siis kyse turvallisuudesta vaan niin kuin hyvinvoinnista, niin aika pitkälle pääsee. Ja sitten se, että kun ymmärtää sen, että mä nyt itse puhun, että jokaisen löytyy hyvä ja paha, mutta voisin pahan kääntää nyt sitten vaikka sisäiseksi voimaksi tai miksi tahansa, mutta että pystyn tekemään asioita, mitä mä en ymmärtänyt aikaisemmin pystyvän, niin ne olisi aika voimaannuttava tunne myöskin. Mm. Joo. Ja se jollain tavalla niinku solidifioi sen hyvyyden, että se on valinta. Mm. Että jos sä kykenet siihen toiseen puoleen, jos sä kykenet olemaan se tyyppi huoneessa, joka niinku sanoo jotain, kokee asian vääräksi, sanoo vastaan, niin se hyvyys on valinta, eikä vaan sitä, että sä et kykene siihen, niin sä oot vaan semmoinen niinku hissukka, joka vähän niinku hyvyenä seisoo vieressä. Joo, niinpä. Että se on, että sillä tavalla niinku, niin se moraalius ja eettisyys konkretisoituu. Joo. Itselle. No niin, opetusministeri, nyt itse puolustuskurssit ala-asteelle. Niin ei, mutta eikö se olisi kova? Eikö se olisi niin kuin sille jonkunnäköinen niin kuin ymmärrys siitä, että ihmiset saa, niin kuin, ei vain itse luottamusta, mutta myös niin kuin ymmärryksen tästä puolesta, mikä on vähän kadonnut. Niin kuin sanoin, että me ollaan edelleen näitä eläimiä, näitä luolamiehiä, jotka niin kuin kasvavat samoilla niin kuin vaistoilla, ja ei se katoa vaan. Ja mieluummin sitten sitä näkee, miten se purkautuu tuolla niin kuin yhteiskunnassa, kun ihmisillä on kanavia niillä. Niin, eikö? Jep. Näin on. Tämä on tärkeä hyvä jakso. Kiitos. Nämä on ihan mielenkiintoisia storyja. Joo. Kiva, kun pääsit. Kiitos. Kiitoksia. Tosi mielenkiintoista jutella. Joo. Ja kiitos katsojille kanssa. Muistatkaa tilaa YouTubessa, niin me unohdettiin sanoa alkuun, mutta 80% meidän katsojista kuulemma ei tilaa meitä, niin me tehdään joko jotain tosi väärin tai te olette vaan laiskoja. Eli painakaa sitä nappia. Moi. Kiitos. Moi.